mitäs sieltä tulee? Terve, terve. Hei hei, mun nimi on Joulupukki. Mikäs sinun nimi on? Milla. Milla, hei. Mistäs kaukaa se Milla tulee? Porista. Porista, joo. No niin, no niin. Kas sieltä tulee sitten? Helena. Hei Helena, no niin, no niin. Istukaa, istukaa, olkaa hyvä. Noin, ja kuka siellä on vielä? Moi, mä oon Joulupukki. Minä olen Aleksandra. Minä Hei. olen ukrainalainen. Hei, hei, hei. Dobry den, dobry den. No niin, no niin, no niin. Noin ikään. Mistäs päin Ukrainaa sinä tulee? I don't speak. Where from Ukraine are you coming? From East. From East and what place? Kharkiv. From Kharkiv. Okay, alright. Very nice, very nice. Yeah. Have you lived home here in Finland or? Half year. Half a year. Okay, Yeah. alright. And also in Pori or? In Pori. In Pori, yeah, that's nice. Okay, alright. Joo. Mutta olet asunut jo pitempään niinkö? Sä olet asunut jo pitempään Porissa? Joo, kyllä, kyllä. No niin, onko se ensimmäinen kerta, kun olette täällä Rovaniemellä? On. Joo. Millä te tulitte nyt autolla vai? Joo. Joo, se mäkin aivan. Niin. Kuinka pitkään te olette täällä Rovaniemellä? 2 tuntia. Aha, no niin, ja sitten mitkä sitten jatkatte matkaa? En tiedä. 6 Kuusamalla? Joo. Menette Rukalle vai? Joo, Joo. sinne päin. Joo, sehän on mukavasti. Joo. Siellä on mökki. Siellä on mökki. Okei, so you're going to the cottage. Yeah, in Kuusamo. Yeah, that's nice, yes, yeah. How long are you staying there in Kuusamo? 3 days. 3 days, okay, yes, yeah. That's nice. Oikein kiva. Joo, ootte sitten ollut aikaisemmin siellä Kuusamossa? Ei ole, ihan ekaa kertaa sitten, joo. Se on kaunis ympäristö, tosi kylhä. Eilen olemme jossakin saman retkellä 10,7 kilometriä. Aha, kävelitte siellä? Joo. Riistä vai mitä se on? Karhun kierros? Ei karhu. Tai joku karhu voi olla. Karhun kierros. Joo. Pieni karhun kierros. Mutta se oli niin kuin vuoden voitaja. Okei, joo. Luonta polku, joo. Hienoa, joo. Oliko se kivaa? Joo. Oli kaunis oli maisemat, joo. Oli koskia ja jokia ja vettä Ja suo. joo. Hienoa, sehän mukavaa sitten. No niin, okei. Noin, ja sitten sen jälkeen lähdin takaisin Poriin, niinkö? Lauantaina sitten joo, sunnuntaina takaisin olitte. Lauantaina pois. Ja sunnuntaina vielä Lenänen. Joo, selvä. Ja maanantaina töihin. Joo. Sulla on koulu maanantaina. Joo. Monella tuossa nyt on? 3. nyt, joo. Siis, hieno juttu. Lukas vähän lähemmäs. Joo, yhdessä. Katsokaa sitten kaikki tänne päin. Noin ikään, joo. Ja sitten hyvyä, tarkoitusta, mailla. Just. Oikein. Oikein tien. Dobre. No niin. Hieno juttu. Mutta mä toivon teille oikein iloista retkiä siellä Kuusamossa. Ja koska me nähdään seuraavan kerran? Koska se olisi? Joskus talvella. Jouluna. 111 päivää. Joo. When shall we see again? This Christmas. Yes, 111 days exactly from today. Wow. Yes. But then we will see in Pori. I will come back here. You will be here With my too. friends, All right. Then I'm every day here. They Yes, want to absolutely. meet you. Oh, that's From lovely. UK. That's lovely. Yes. I'll be waiting in here. Good. Very good. Okay. Mutta hei, oikein paljon kiitoksia. Hei, unohtu, tulepas tähän näin. Lähemmäs vähän, niin saadaan sulle kanssa kunniaton merkki. Noin, ja sulle kanssa, joo. Tukkaa pois sieltä. Ja sulle kanssa. 100 on kuva susta. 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 100 on ku
voi ottaa vaan noin meidän toi tonttu tuolla. Joo. Mutta hei, Jakuju. Joo. Jakuju, kiitos. Joo. Oikein paljon kiitoksia ja joulua hyvää. Hyvä juttu. No niin. Moi moi. Joo. No niin, joo.